Markkanen haastaa Ismail Makoa, pääsee peittiin ja pojuttaa! No niin, pari minuuttia siinä meni vähän risat ja vihdoin viimein se ensimmäinen korjaa. Lauri Markkanen tuuppaa siinä. Euroliiga-pelurit ylisti tilanne. Valtonen aivan piipussaan. Markkaselle pallo ilmaan ja voimalla alas. Vähän jäi matalaksi Eero Maksonin syöttää, se teki suorituksesta vain kauniimman. Markkanen pamauttaa toisen donkkinsa. Lopulta se popsimassa Kamoa. Markkanen, anna palaa Lauri. Tämä näyttää kivalta. Lauri Markkanen 10, Belgia 4. Katsoo kohti Grandison ja päättää pelata kuitenkin Seppälän kanssa. Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa toista kenttää. Sali lukee sen todella hyvin. Markkanen juoksee kenttää, koppaa ja löytää Jantunen, little in little. Korin alle Lauri Markkaselle, joka saa pallon kopattua. Heijaa! Markkanen vapautuu pallottomasta skriistä ja naulaa jälleen 27 pistettä Lauri Markkanen. Laskeutunut koppasi pallon, mutta Eero Maksonin Mirro Lilu tosiaan yhdessä takakentällä. Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa jälleen 30 pistettä Lauri Markkanen. Sen jälkeen Markkanen vapautuu Kamoan skriinistä. Markkanen koppaa, Markkanen hyppyyttää, Markkanen heittää, Markkanen naulaa 33 pistettä Lauri Markkanen. Markkasen skriini. Markkanen, hieno koppaus, pahtaa korille ja käy leijapissa. Sovittu peli. Tällaista asemasta, vaikka kori lähellä olikin. Seppälä krossailee, heittää. Ei onnistu, Markkanen! Menee hyökkäyslevy. Markkasen palloskriini. Markkasen poppi. Markkasen kolmonen. Uppoa! Lauri Markkanen 43. Belgialaispelaaja tulossa Markkanen. Krossailee, heittää stepbackillä, kolmosen lärviin, 46 pistettä. Lauri Kamoa kentälle ja ennen kaikkea hän ei joudu vaihtoon. Ensimmäinen pohja. Maajoukkueen pisteennätys taas uusiksi Markkasen toimesta. Noin, 40. Oliver Kamoakin hymyilyttää.